Tervetuloa ykkösen otteluun SC Honka vastaan AC Oulu. Joukkueiden avauskokoonpanot: vierasjoukkue AC Oulu, maalissa 30 Johannes Venttiin. Kenttäpelaajat 2 Samuli Leppälä. Oikein mukavaa lauantai-iltapäivää, hyvät jalkapallon ystävät. 13 ja tervetuloa Espoon Tapiolaan 15 seuraamaan Petteri Pietola. miesten ykkösen 16 kärkikamppailua, jossa kohtaavat 17 FC Honka Sasa ja Jovovic. vierailija AC 18 Oulu. Mari Klavas. Ja kärkikamppailusta tosiaankin tänään 23 puhutaan. Matias Honka Lindfors. johtaa sarjaa, sillä tällä hetkellä 27 14 Palermo. pistettä koossa Ja 6 pelatusta 28 ottelusta, joukkueen 4 kapteeni voittoa David Ramani ja 2 tasapeliä. Ei vielä Kotijoukkue tappioita FC tässä Honka vaiheessa kautta, maalissa kun taas yksi Ville AC Oulu Hursti. löytyy tällä hetkellä sarjataulukosta sieltä Kenttäpelaajat 3, Robert Ivanov. 6 pelattua ottelua silläkin, 8 3 voittoa, Pilku 1 tasapeli ja 2 tappiota, 9 Jean 10 Silva. pistettä koossa AC Oululla. 10 Lukas Kaufman. Ja Ouluhan aloitti 14 kautensa Ilari Äijälä. vahvasti 3 perättäisellä 15 1-0 voitolla, Jakuli mutta Laivuo. edellisessä 3 ottelussa 21 Joel tuloksena on Peronuo. ollut vain 1 piste. 23 Kasperi Liikonen. AC Oulu on hävinnyt paikallisottelussa 28 Oulun joukkueen palloseuralle kapteeni Tommi Saarinen. sekä myöskin viime Ja kierroksella KPVlle. 31 Joni Ja Korhonen. sitten Granqua IFK:ta Erotuomarina vastaan tänään tuli Miikka tuo Lähdesmäki, avustavat 2-2 erotuomarit tasatulos jo, Juhani siis Karstila 1 ja piste, mutta Tommi edelleenkin Liimatainen. Oulu Tarkkailija tässä vaiheessa Juha kautta Hirviniemi. hyvissä asetelmissa, kun puhutaan tuosta nousutaistelusta Veikkausliigaan. Käydään tähän alkuun ennen kuin ottelu potkaistaan käyntiin joukkueiden kokoonpanot läpi. Ja tuosta vierasjoukkueen kokoonpanosta sanottavaa muutamia huomioita, nimittäin siellä AC Oulu joutuu pelaamaan tämän ottelun varapaidoissa, koko valkoisissa, ja tämän myötä myöskin osa pelaajien numeroista ei täsmää, joten tänne selostamoon on tullut joku tieto, toivottavasti tämä pitää paikkansa, mutta kun tätä AC Oulun kokoonpanoa katsotaan, niin maalissa numerolla 30 Johannes Venttin, puolustuslinjassa topparit 4 Eero-Matti Aupinen, Akseli Kalermo pelaa numerolla 27 ja Samuli Leppälä numerolla 2. Laidoilla Aleksi Lappalainen numerolla 16 ja toisella puolella sitten Niilo Hautala numerolla 13. Keskentällä Matias Lindfors 23 ja David Ramadinga tänään numerolla 28. Hyökkäyksessä Marin Klavas numero 18, Sasa Jovovic numero 17 ja Petteri Pietola numerolla 15. Ja vielä ennen kuin potkaistaan tämä ottelu käyntiin, käydään Hongan kokoonpanon läpi. Maalissa Ville Hursti, puolustuslinja vasemmalta oikealle Ilari Äijälä, Robert Ivanov, Tommi Saarinen, Jatuli Laivuo. Keskentällä Filippi Mello, Joel Perovuo, laidoilla vasemmalla Joni Korhonen, oikealla Kasperi Liikonen, kymppipaikalla Lukas Kaufman ja sitten piikissä Jean Silva. Pikkuhiljaa kaikki alkaa olla valmista tähän ykkösen kärkikamppailuun ja loistavissa olosuhteissa päästään tämä ottelu viemään läpi. Ainakin tällä hetkellä olosuhteet ovat hyvät, lämpöä on noin 16 astetta ja aurinko paistaa, joten jos verrataan siihen millaisia säätiloja tässä vaikkapa kuluneen viikon aikana on ollut, niin todella hyvissä merkeissä tähän otteluun päästään lähtemään säiden puolesta. Ja vielä kun katselee tonne sisääntuloportin luokse samalla kun ottelu vihelletään jo käynnistyneeksi, niin siellä edelleenkin pitkät jonot. Eli edelleen lisää porukkaa tänne valuu. Ja edellisessä kotiottelussahan Granqua IFK:ta vastaan Hongalla oli yli 1000 henkeä täällä katsomassa. Ja se on kyllä
muuta Oulu vaihtopelaajat hyvä lukema miesten ykköseen, mutta tästä lähdetään todenteolla sitten pyörittämään tätä ottelua eteenpäin. Ja 21 todella mielenkiintoista nähdä kaksi joukkuetta, jotka molemmat haluavat ilman muuta pitää palloa ja myöskin nyt kun siellä on jo meinaa Ville Hussilla ja Tommi Saarisella olla siinä pieniä kommunikaatiokatkoksia, mutta Honkavahti kuitenkin tämän tilanteen onnistuu selvittämään. Sitten haetaan pitkällä avauksella Kasperi Liikosta. Liikonen lähtee ottaamaan tämän pallon perään, mutta Auvinen kuitenkin pitää miehen pois pallosta ja näin siitä ei mitään sen vaarallisempaa synny. Tosiaan siis AC-Oulun päävalmentaja Rauno Ojanen tuossa ennakossa AC-Oulun nettisivuilla kertoi, että AC-Oulu haluaa lähteä haastamaan Honkaa nimenomaan tuossa pallohallinnassa. Ja mielenkiintoista seurata nyt tässä ottelun alkuminuuteilla, kumpi joukkue tämä pallonhallinnan ottaa. Tällä hetkellä ainakin AC-Oulu rauhallisesti pyörittää palloa siellä alakerrassa. Siitä lähtee Auvisen pitkä avausta, tavoittelee Jovovicia. Jovovic ei kuitenkaan tähän palloon pääse. Sitten Kaufman ja Ramadinga taistelevat siinä. Jovovic pyrkii pelaamaan eteenpäin. Tähän pääsee kuitenkin Saarinen väliin. Sitten lähtee jälleen Liikonen nostamaan Hongan hyökkäystä. Oikeaa laitaa pitkin tullaan. Häntä seuraa siinä tilanteessa sitten Lindfors. Niin, Ramadinga ja Espoosta kotoisin paljon viettänyt täällä Tapiolassa aikaansa ja pelannut myöskin Hongassa, Hongan junioreissa ja edustusjoukkueessa. Joten varmasti tunteikas iltapäivä tämä on myöskin Ramadingaille. Pallo pomppii siihen Hurstille. Hursti pyrkii avaamaan nopeasti, mutta rauhoittaa sitten tilanteen kuitenkin. Kaufman ottaa hyvin pallon haltuunsa. Nyt lähtee Liikonen tekemään siinä hiukan liikettä, mutta ei kuitenkaan tähän palloon ennätä ja peliväline aina sitten Ventinille asti. Ja tämä ottelu tosiaan pelataan täällä Tapiolassa Tekonurmella. Tuo Hongan varsinainen kotipyhättö on tuossa vieressä. Se ei vielä aivan täydessä pelikunnossa ole, joten ainakin tämä ottelu nyt vielä tässä Tekonurmella ja toivottavasti sitten jo 2 viikon kuluttua päästään tuohon Luonnonnurmelle silloin 17. päivä kesäkuuta Hongalla TPS vastassa, mutta katsotaan nyt tämä matsi ensin tästä alta pois. Lähtee AC-Oulu pyrkii pelaamaan sieltä oikean kautta, mutta Hongan puolustus katkaisee, nyt lähtee sitten Laivua nostamaan Hongan hyökkäystä. Jovovic ottaa pallon Verovuo. Taistelee häntä vastaan, mutta lopulta pallo sitten sivurajasta ylös. Jovovic suojaa pyrkii pelaamaan siihen viereen, ei kuitenkaan onnistu. Äijälä. Ivanov, joka on pelannut tuossa keskikentän pohjalla oikeastaan tällä kaudella, mutta Duarte Tammilehden loukkaantuminen ja oikeastaan sitten Filippe Mellon tuleminen takaisin tuohon keskikentälle aiheutti sen muutoksen, että Ivanov siirrettiin toppariksi. Konsta Rasimus, joka on ollut tuossa kapteeni Tommi Saarisen vierellä, on tänään sitten vaihtopenkillä. Saarinen juuri siinä harhauttaa ja pyrkii pelaamaan jälleen pitkää palloa Liikoselle, mutta Liikonen tekee juuri tässä tilanteessa liikkeen toiseen suuntaan. Laivuo katkaisee tämän. Kaufman. Korhonen taistelee siellä ja nyt Silva on pallossa. Villi ei soi tässä tilanteessa. Kaufman lähtee hakemaan laukausta. Tämän kuitenkin peittää Auvinen. Vieläkään ei saa Oulu kunnolla purettua tilannetta. Sitten jälleen onnistuu Honka siinä katkaisemaan Oulun
hyökkäyksen. Hyvää prässiä antaa nyt kotijoukkue. Lopulta kuitenkin sitten pallo sinne AC Oulun puolustukseen. Kalermo. Markus Heikkinen tosiaan edellisessä AC Oulun kotiottelussa loukkaantui. Ilmeisesti mistään sen vakavammasta vammasta ei ole kysymys, mutta ainakin muutaman ottelu joutuu kokenut toppari huilaamaan ja näin sitten ainakin hiukan kokemattomampi alakerta AC Oululla tähän otteluun. Sitten lähtee pitkä avaus Auviselta ja sinne kirmaa Hautala perään, mutta ei tähän tilanteeseen ennätä. Oulu kuitenkin jatkaa pyöritystä. Ramadinga siinä keskikentällä lähtee hakemaan toiselle puolelle keskitystä. Lappalainen taistelee siinä Perovuota vastaan, onnistuu pelaamaan siihen viereen Ramadingaille, mutta kova prässi antaa tällä hetkellä Honka, ei anna kyllä AC Oululle yhtään liikaa tilaa tuossa keskikentällä. Nyt kuitenkin sitten vapaapotkulle jatketaan tässä tilanteessa. Eikä voi ottaa ihan rauhaa Atsun kautta. Näin. Atsu! Palaa tuolla! Hiukan siinä Jean Silva tulee antamaan painetta ja Kalermo joutuu antamaan hätäisen avauksen ja tykittää pallon aina rajoista yli ja saman tien tulee kyllä sieltä AC Oulun penkiltä ja Rauno Ojaselta aika tiukkaa palautetta. Pirteästi on mielestäni kuitenkin Oulukin tämä ottelu aloittanut. Lähtee sitten hyökkäys sieltä vasemmalta, Lappalainen kaatuu. Tässä ei kuitenkaan virhettä nähdä ja jälleen Viikonen pelaa alaspäin Laivuolle. Mello loistavasti pelaa ohi siitä Perovuosta, mutta sitten Korhonen ei ehdi tähän, mutta vapaa potku lopulta vihelletty tilanteessa. Jos alkaa ottaa monta ulos, niin vetäydy! Nyt menty yksi kerralla! Upeasti purki kyllä Honka siinä tilanteessa AC Oulu prässin. Saarinen antamaan tätä vapaapotkua, pelaa sen kuitenkin nopeasti siihen viereen Ivanoville. Ivanov ja Saarinen, jotka viime kaudella kakkosessa pelasivat kyllä paljon toppariparina, joten mitenkään outo tämä tilanne ei ole, että Ivanov ja Saarinen tuolla Hongan puolustuksessa luutivat. Nyt hakee Ivanov pitkää avausta, mutta tähän ei ole menijöitä ja pallo sitten aina sinne Leppälälle asti. Lukaa vaan ylemmäs, Tommi! Älä tiputtaako sinne! Look Silva, we go! Tommi! Olla kaikki liian alhaalla nyt! Nostakaa vaan siihen puoleen kenttään, se voidaan prässiä! Auvinen ja Kalermo pitävät palloa rauhassa siinä ja Vesa Vasara Hongan päävalmentajan puolesta vaatii enemmän prässiä, sitä ei kuitenkaan tule ja pitkää palloa pelataan sinne Hongan boksiin. Nyt on Ramadingailla aika paljon tilaa, ei kuitenkaan lähde tuosta 30 virittelemään laukausta. Lindfors pelaa sinne viereen Leppälälle. Sitten pallosta tarkastelee Klaavas. Nyt me keskemät vaan, me keskemät. Voitko ottaa ylemmät, aika hyvää paikkaa. Ramadinga pelaa hyvin siihen Klaavasille, mutta nyt on kroatialaiselta kova kosketus. Ramadinga uudestaan. AC Oulu kapteeni siis. Liikonen pääsee tähän väliin. Silva pelaa takaisin Liikoselle. Siinä on kuitenkin Oulu puolustus ehtii ryhmittäytymään siihen eteen. Nyt tulee Mello kovaa tähän tilanteeseen, mutta pilli ei soi. Sitten Mello lähettää Silvan vauhtiin, mutta upeasti tulee myöskin Ventin maalilta ja onnistuu tämän pistohyökkäyksen katkaisemaan. Peruta. Sä saattaa tästä niin. Hei! Nyt ihmetellään siellä, että mistä saadaan pallo kentälle lopulta se
Sieltä jostain löytyy ja Laivua pääsee jatkamaan rajaheitolla. Okei, Silvaa sieltä boksista. Silva pyrkii suojaamaan. Silva uudestaan. Ramadinga on kuitenkin vahvempi tässä tilanteessa.
brasilialainen Jair, joka otti edellisessä ottelussa suoran punaisen kortin. Taklasi KPV:n Timo Rauhalaa kyllä todella ruman näköisesti. Ja siitä on saatu punainen kortti. Ja näin siis brasilialainen keskikenttäpelaaja kärsii nyt pelikieltoa. Kaukon pyrkii pelaamaan sinne oikealle laidalle Liikoselle, mutta aivan ei Liikonen tähän pallon pääse. Mello. Äijälä. Takaisin Mellolle siihen keskiympyrään. Sitten Silva tulee hakemaan palloa. Perovuo pääsee kääntymään. Ja hiukan on nyt heikko syöttö Perovuoltakin. Laivuo kuitenkin korjaa irtopallon. Kaufman. Pelaa Kaufman jälleen siihen Silvalle. Silva ei kuitenkaan pääse kääntymään. Pelaa Laivuolle. Perovuo. Nyt on Perovuolla keskityspaikka ja pallo lähteekin sinne boksiin, mutta sieltä ei omia pelaajia löydy. Sitten taistelee Laivuo tilanteessa ja huuto kuului aina. Sitten pyrkii Silva siitä pienestä kulmasta viimeistelemään ja osuu tuohon sivuverkkoon, hiukan tolppaankin myös, mutta sen verran pieni kulma oli, että ei siinä Venttinillä kuitenkaan suurempia sydämen tykytyksiä tullut. Nyt ottaa Honka hiukan ylempää kiinni. Ja tämän maalipotku otetaan uudestaan. Siellä oli Honka-pelaajat ilmeisesti boksin sisällä. Ja lopulta Ventin joutuu sitten avaamaan pitkällä. Jovovic vastaan Laivoa. Jovovic voittaa tämän pääpallon. Mello. Pallo Ramadingaelle. Sitten lähtee Ramadingai. Vieraille. Ramadingai pelaa oikean laitaa, jossa on Leppälä. Liikutaan tyttö riittävän pitkään! Leppälä tosiaan tuli edellisessä ottelussa vaihdosta kentälle juuri Markus Heikkisen tilalle. Nuori puolustaja pelannut tällä kaudella kakkosta Oulun Työväen palloilijoissa 5 matsin verran, ja nyt siis toinen ottelu ykkösessä. Ramadingai hakee syöttöpaikkaa, ei kuitenkaan löydä ovia, pelaa sitten sinne laitaan, mutta tähän pääsee Korhonen väliin. Korhonen kuitenkin ei pysty kuitenkaan pelaamaan eteenpäin. Sitten lähtee keskitys sinne maalin eteen, tämän katkaiseen Laivuo. Lindfors pelaa kuitenkin alaspäin. Eikä tässä AC Oulu lähde kyllä riskejä ottamaan. Ja sieltä tuleekin Rauno Ojaselta, joka tässä aivan sellaista maalapuolella antaa ohjeita, niin tulee kommentteja, että nyt puolustetaan hyvin pallolla tällä hetkellä, ja sitä AC Oulu ilman muuta tekee, kun se pystyy pitämään kotijoukkueen pois pallosta, niin ilman muuta silloin piste tai pisteet täältä ovat todennäköisempiä. Saarinen jälleen pallon kanssa. Laivuo. Ivanov. Laivuo, mutta siihen tulee heti prässi, ei pysty Laivua pelaamaan eteenpäin. Todella tiivis on tuo AC Oulun pakka kyllä siinä vaiheessa, kun
Honka pitää palloa tuolla alakerrassa. Siellä ei juurikaan syöttötilaa ole. Pyrkii Kaufman pelaamaan palloa eteenpäin, mutta tuo Pusku ei omia tavoita. Ja jälleen pelataan aina Venttinin kautta. Nyt tulee hiukan kiire sitten Auviselle ja lopulta pallo on päätyrajasta yli ja näin nähdään myöskin sitten ottelun ensimmäinen kulmanpotku. ...31 Joni Korhonen. Joni Korhonen menee tätä kulmapotkua antamaan aivan siinä AC Oulun kannattajien edessä. Korhosen keskitys lähtee ja hyvin tulee sinne taakse. Siinä on Laivuo vielä päästä, mutta siihen ehtii sitten Oulun puolustus väliin ja näin. Kulmapotku toiselta puolelta ja taitaa mennä Korhonen sitä jälleen kerran antamaan kyllä. Siinä ei Jean Silva aivan tuohon keskitykseen yltänyt ja pallo tuli ehkä Laivuo siinä tilanteessa hiukan yllättynyt, kun pallo tulikin hänelle asti. Toinen kulmapotku heti perään. Korhonen lähettää se nyt tällä kertaa matalan siihen etutolpalle. Pallo jää vaarallisesti pyörimään. Edelleenkin tilanne jatkuu. Sieltä tulee Pusku ja pallo lopulta maalin katolle. Siihen pääsi Tommi Saarinen puskemaan. Siihen näytti kyllä siltä, että jälleen kerran siinä joudutaan uudestaan antamaan tämä maalipotku. Kun siellä on ilmeisesti Oulun pelaaja siellä boksin puolella ottamassa palloa vastaan. Ja näin joutuu jälleen Venttin avaamaan sitä pitkällä. Tämän voittaa Jovovic. Tässä tilanteessa kuitenkin pelataan sitten Hautala irti pallosta. Ja nyt tulee aika kovaa siinä tilanteessa Martin Glavas, Honka-pelaaja. Ja nyt siellä myöskin Glavas joutuu puhutteluun. Seuraavasta tilanteesta varmasti kroatialaisille nousee kortti. Nyt päästään peliä jatkamaan. Saarinen. Laivuo hakee pitkällä avauksella. Nyt on Silva menossa sinne ja hiukan Silvaa siinä tilanteessa olkapäästä ottaa kiinni Kalermo, mutta tästä ei vapaapotkua tule. Hiukan jälleen joutuu hätäisen avauksen antamaan siinä Auvinen ja näin AC Oulun pelirakentelu katkeaa. Laivuo pelaa alaspäin Saariselle. Kaufman tulee nyt hyvin hakemaan palloa. Mello ei aivan saa sitä haltuunsa, mutta onnistuu kuitenkin pelaamaan eteenpäin Silvalle. Nyt on tilaa Liikosella siellä oikealla laidalla. Liikonen ehtii tähän palloon. Liikonen edelleenkin suojaa siinä, sitten Perovuo tulee siihen viereen auttamaan. Perovuo pelaa Liikoselle. Nyt on Liikosella tilaa keskittää. Liikonen lähtee vaihtamaan puolta ja Korhonen tähän palloon ehtii. Äijälä. Ivanov pyrkii pelaamaan tänne toiselle laidalle sitten Liikoselle, mutta tämä keskitys on heikko. Tiiviinä on kyllä tuo AC Oulun pakka, mutta kyllä sieltä muutaman kerran on nähty, kun esimerkiksi Kaufman tai Silva tulevat hakemaan palloa ja pääsevät hiukan
rikkomaan tuota AC Oulun muotoa, niin kyllä Honka on sinne hyökkäysalueelle sillä tavalla jotenkin päässyt, mutta hankalaa se silti edelleen on ja varmasti enemmän aloitteita pitäisi tulla juuri tuolta hyökkäysosastolta ja pitäisi tulla palloa hakemaan enemmän. Tulee Hurstilta pitkä avaus. Tämän katkaisee kuitenkin lappalainen Mello. Mello, joka teki todella vahvan sisääntulon edellisessä ottelussa. Tuli tuohon keskikentälle ja on tuollainen perinteinen rikkova pelaaja tuossa keskikentän pohjalla, mutta ilman muuta häntä löytyy myöskin taitoa, pystyy pelaamaan palloa eteenpäin. Ja muutama vuosi sittenhän Mello valittiin kakkosen parhaaksi pelaajaksi, joten mistään turhasta kaverista ei ole kyse. Nyt Mello siellä jälleen taistelemassa. Sitten olisi Liikonen tilaa, Liikonen ottaa pallon haltuun ja nyt siinä hiukan joutuu lappalainen repimään. Aika kevyesti Liikonen menee tilanteessa kumoon kyllä. Mutta kyllä siinä lappalaisella myöskin kädet olivat siinä. Päällä nyt pelataan tämä tilanne nopeasti. Perävuolla on tilaa siinä oikealla laidalla. Perävuo tulee boksin sisään, lähtee haastamaan, hakee keskitystä, ei kuitenkaan onnistu hankkimaan sitä kulmanpotkua. Sitten Liikonen ei kuitenkaan tähän tilanteeseen ennätä. Ja näin tämä tilanne katkeaa. Nyt kuitenkin Saarinen nopeasti katkaisee tämän tilanteen. Korhonen puikkelehtii sieltä muutama Oulupelaajan välistä. Sitten lähtee Liikosen keskitys sinne boksiin. Tämän kuitenkin jälleen onnistuu Leppälä puolestaan katkaisemaan. Jovovic taistelee nyt Saarisen kanssa. Jovovic edelleenkin ja nyt siinä sitten Saarinen estää puolestaan Jovovicin etenemistä ja näin vapaa potku vieras joukkueelle. Petu, pitää juosta enemmän. Anna helppo vaihtoehto. Tulee hiukan kiire siellä Kalermolle. Silva ei kuitenkaan aivan tähän ehdi ja Silva nyt hiukan turhautunut siitä, että siellä ei muut Honka-pelaajat aivan yhtä voimakkaasti lähde prässäämään tässä tilanteessa. Nyt tulee Ramadingajalta heikko syötti, mutta Liikonen menettää myöskin pallon. Perävuo nyt on tilaa sitten vasemmalla puolella, josta löytyy Joni Korhonen. Korhonen ottaa pallon alas, lähtee haastamaan, leikkaamaan sen keskelle, pyrkii pelaamaan Silvalle, mutta tämä jälleen AC Oulun puolustus katkaisee. Lappalainen taistelee siinä Laivuon kanssa. Anteeksi, ei Lappalainen tietenkään vaan Pietola. Vähissä ovat kyllä Oulun paikat toistaiseksi olleet. Vaikka ei kotijoukkueellakaan nyt vielä aivan mitään supervaarallisia tilanteita ole ollut, mutta kenties noiden ensiminuuttien jälkeen kyllä tässä kotijoukkue on hallinnan ottanut. Liikonen. Siellä on jälleen hiukan tilaa Liikosella. Pelaa siihen viereen Perävuolle. Perävuo vielä edelleenkin pitää palloa. Nyt tulee hiukan liian kova kosketus ja Perävuo liukuu tähän tilanteeseen ja liukuu myöskin hiukan jalkapohjat edellä. Ja nyt aika kuumana alkaa käymään sekä molempien joukkueiden valmentajat että myöskin kentällä pelaajat. Siellä tulee aika tiukkaa tekstiä tällä hetkellä ottelu erätuomari Miikka Lahdesmäelle. Nyt puolestaan rikotaan sitten Klavasia ja näin jälleen AC Oulu jatkaa vapaa potkulla siellä puolesta kentästä. Mello jälleen katkaisee tämän, mutta sitten Klavas ottaa pallon vierailijoille. Näin tulee pitkä avaus lappalaiselle. Lindfors. Klavas lähtee tulemaan
pelaa siihen ja Perovuo roikkuu siinä kroatialaisessa ja rikkoo jälleen. Ja nyt siinä sitten jo Lähdesmäkikin alkaa hiukan hermostua tähän mussuttamiseen. Matias Lindfors antamaan tätä vapaa potkua. Ja AC Oulu toppariosa sitten nousee sinne boksin tuntumaan. Näin lähtee Lindforsin keskitys, tulee hyvin sinne boksiin ja pallo pompataan lopulta maaliin. Siinä oli AC Oulun paras maalintekotilanne tähän ensimmäiselle puolelle. Taisi olla nähdäkseni Kalermo, joka siellä pääsi tilanteessa puskemaan, mutta hiukan ohi kuitenkin tuo pusku lopulta leijaili. Hyvän näköinen tilanne silti vierasjoukkueelle. Laivuo. Ja jälleen katsotaan, kuka Honka-pelaajista tekee aloitteita tuolla ylhäällä ja tulee hakemaan palloa tai sitten lähtee pystyyn. Saarinen tulee nyt hiukan eteenpäin ja pelaa siihen Liikoselle. Perovuo. Nyt pääsee Liikonen etenemään sitä oikeaa laitaa pitkin. Pääsee tulemaan aina boksin akselin. Liikonen kääntää siihen etutolpalle, mutta loistavasti selvittää Kalermo tämän tilanteen. Laivuo pyrkii pelaamaan nopeasti palloa jälleen peliin. Mello hakee keskitystä Korhosta siellä tavoittelee boksista, mutta tämän tilanteen katkaisee puolestaan Leppälä. Nyt tuli hyvä hyökkäys jälleen kotijoukkueelta. Mutta upeasti Kalermo katkaisi siinä tilanteen. Korhonen antamaan nyt sitten kotijoukkueen kolmatta kulmapotkua. Ensimmäinen Korhosen kulma tuli takatolpalle, toinen tuli etutolpalle. Katsotaan mihin tämä kolmas lähtee. Se tulee matalalla siihen etutolpalle. Ja nyt pallo pomppii siellä boksissa ja sieltä lähtee myöskin sitten Perovuon veto. Ja sitten tulee kovaa tekstiä jälleen erotuomari Miikka Lähdesmäelle. Siellä varsinkin Kasperi Liikonen kovaa protestoi sitä, että pallo olisi osunut Oulu-pelaajan käteen, mutta ei kuitenkaan rangaistuspotkua tästä vihelletä. Ja nyt siellä jälleen sitten Lähdesmäki rauhoittelee kotijoukkueen pelaajia. Nyt lähtee Klaavas nousemaan oikea laitaa pitkin, keskittää sitten tuommoisen kukkupallon, siihen ei Jovovic pääse. Pallo pysyy kuitenkin edelleen Oululla, kyllä. Leppälä. Kalermo. Aupinen. Palauttaa takaisin Kalermolle. Pääsee nyt Kalermo nousemaan lähes puoleen kenttään asti, kun Honka ei suuremmin miestä prässää. Sitten saa Ramadingani pallo siinä keskiympyrässä. Jovovic pääsee kääntymään, pelaa siihen viereen. Sieltä tulee Klaavas pelaa sitten tänne vasempaan laitaan Lappalaiselle. Lappalainen pelaa boksista ja nyt jälleen siellä protestoidaan käsivirhettä. Tässä näet. Kaikki näki se ei java. Hyvä, oli hyvä aika. Ja nyt sieltä tuli myöskin sitten 23 Matias Lindfors tuonne Oulun penkille kommenttia, että ei ollut käsivirhe. Ja nimenomaan Rauno Ojanen oli se henkilö, joka rauhoitteli siinä hiukan omiaan. Nyt siellä on kaatuneet mainosaidatkin hiukan kulmanantajan tiellä. Pallo lähtee kuitenkin tulee sinne viitosen viivalle, mutta tämän katkaisee sitten Saarinen. Nyt lähtee Korhonen antamaan prässiä. Pallo nostetaan uudestaan sinne 16 rajalle ja nyt tullaan kovaa siinä tilanteeseen. Klaavas oli pääsemässä jo palloon, mutta tämä selvittää Honka puolustus. Ja nyt sitten puolestaan vapaa potku kotijoukkueelle. Muuttunut tilanne miesten ykkösestä. KPV Eekkinäs IF 0-1.
Kaufman. Pelaa pystyy Silvalle, Silva on kuitenkin paitsiossa. Siinä pyrkivät brasilialaiset pelaamaan yhteen, mutta hiukan oli ajatus pielessä tässä hyökkäyksessä. Tosiaan näitä brasilialaispelaajia Hongalta löytyy kyllä useampikin. Kentällä tällä hetkellä 3. Silva, Kaufman ja Mello ja sitten vielä penkiltä näiden lisäksi Douglas Silveira, joka on pelannut tuolla vasemmalla laidalla enimmäkseen. Mutta nyt oikeastaan Joni Korhonen on ottanut Silveiran paikan viime otteluissa tuolla vasemmalla laidalla ja Silveira lähinnä tullut sitten vaihdosta kentälle. Leveyttä kyllä tuosta Hongan joukkueesta edelleenkin löytyy. Siellä vielä muutamia pelaajia loukkaantuneen. Tosiaan Duarte Tammilehto kauden toisessa ottelussa loukkasi polvensa pahasti ja Tammilehdon koko kausi on ohi. Hyökkäjä pelaajista sitten Ömer on pikkuhiljaa ilmeisemmin palailemassa Hongan kokoonpanoon, joten lisää vaihtoehtoja sitä kautta tulee myöskin hyökkäykseen. AC Oululta puolestaan tänään löytyy vain 4 pelaajaa tuolta vaihkopenkiltä. Maalivahti Juuso Särkelä ja sitten hyökkäyspäähän useampikin vaihtoehto. Tuomas Mustonen, Tities Sompa ja Juuso Kemppainen. Nyt onnistuu Oulu prässäämään tämän pallon hyvin. Pallo on siellä vasemmalla laidalla Pietolalla ja Pietola onnistuu hankkimaan kulmapotkun. AC Oulu, toinen kulmapotku, 23, Matias Lindfors. Ja miesten ykköstä Oulun palloseura, Turun palloseura, 1-2. Matias Lindfors jälleen antamaan tätä AC Oulun kulmapotkua. Ramadingai tulee siihen lähelle. Siihen myöskin pallo pelataan ja sitten se palautetaan lopulta aina tänne alakertaan asti Hautalalle, joka lähtee nostamaan palloa boksiin. Ja lopulta sitten pelivälin aina pääty rajasta yli, joten tästä erikoistilanteesta ei ollut valmiimpaa pysty rakentamaan. Alu, start to call matchup because you have to. Start to call matchup, you have to. Marin oli liian kauan. Laivuo pyrkii hakemaan pitkää palloa, mutta Silva ei ole siellä, minne Laivuo pallon lähettää. Sitten Perovuo. Nyt on Korhosella hiukan tilaa siellä vasemmalla. Perovuo pelaa Korhoselle. Korkki lähtee leikkaamaan pelaa sitten upeasti Äijälälle siihen viereen ja pitti tulee laukauskin sieltä Perovuolta ja sivuverkkoon osuu tämä. Se oli upea sommitelma kyllä kotijoukkueelta, mutta hiukan jäi pehmoiseksi tuo Perovuon yritys. 4. kulmapotku, 10. Luukas Kaufman. Tässä nähdään Hongan hyökkäystä vielä uudestaan. Perovuo pelaa laitaa sinne Korhoselle, kun nyt sitten jo kulmapotku on ilmassa ja pallo tulee sille maalin eteen ja tähän vielä pyrkii sitten Laivuo jatkamaan. Jo käsivirhettä jälleen viittilöidään, mutta ei tule vapaa potkua tästä. Vierasjoukkue pääsee iskemään vastaan. Klaavas pelaa sinne oikean laitaan Ramadingaijalle ja nyt käy todella kuumana sitten Klaavas puolestaan Lindforsille. Klaavas uudestaan pyörähtää siellä boksissa, mutta menettää lopulta pallon. Sitten lähtee pitkä avaus sinne puolustukseen. Silva taistelee Kalermon kanssa pelivälineestä ja sitten Kalermo lopulta vie tämän taistelun ja pallo Venttinille.
Pikkuhiljaa ensimmäisen puolen ja viimeisiä hetkiä mennään. Mello nyt siellä tekee Korhonen vasemmalla laidalla pystyjuoksua, mutta Mello ei lähde kuitenkaan tässä tilanteessa pitkää palloa pelaamaan. Saarinen pelaa siihen viereen Kaufmanille. Mello ei kuitenkaan pysty jatkamaan omille ja oli hiukan hankala syöttö Kaufmanilta hänelle siinä tilanteessa. Jälleen Silva prässää, mutta hiukan yksin on. Sitten lähtee pikkuhiljaa onga muutkin pelaajat mukaan tähän prässiin. Ja näin joutuu sitten Leppälä pudottamaan pallon jälleen takaisin Venttinille. Jovovic pääsee siinä Saarisesta ohi ja Saarinen rikkoo ja tästä nousee varmasti keltainen kortti. Näin ottelun ensimmäinen varoitus on nähty. Se tulee kotijoukkueen kapteeni Tommi Saariselle. Tommi Saarinen. Se oli selkeä tilanne. Siitä oli Jovovic pääsemässä Saarisesta ohi. Ja näin sitten Honka-kapteenille ansaittu keltainen kortti. Voidaan puhua jollain tavalla kyllä fiksusta rikkeistäkin, koska siitä olisi AC Oululle käynnistynyt kohtuullisen vaarallisen näköinen vastahyökkäys. Jovovic siellä hiukan kentällä linkuttaa, mutta näyttää siltä, että pystyy kuitenkin jatkamaan. Pari maalia tällä kaudella Jovovic iskenyt. Toki lisää Oulun kannattajat mieheltä odottavat, tuleeko nyt, ei. Kyllä siellä Jovovic taistelee tästä pääpallosta, mutta ei tilanteeseen ehdi sitten Silva. Pitää kuin pitääkin pallon kentällä, vaikka sieltä tulee varsinkin AC Oulun kannattajilta vähän erilaista viestiä. Sitten revitään Melloa siinä keskentällä ja näin nousee myöskin toinen kortti Klaavasille tästä tilanteesta sitten, kun mies repii siinä Filippe Melloa keskikentällä ja siinä Klaavasia oli aikaisemmin jo varoitettu Lähdesmäen toimesta, joten siinä mielessä ihan linjan mukaista toimintaa. AC Oulu numero 18, Maarin Klavas. Laivuo. Perävuo. Pelaa sitten Liikoselle ja jälleen on Liikosella tilaa. Liikonen nousee boksiin. Tulee ohi siitä ensimmäisestä pelaajasta ja pyrkii laukkomaan pallon siitä etukulmasta, mutta tolppaan taitaa kalahtaa tämä laukaus. Upeasti nousi Liikonen sieltä oikeasta laidasta. Mello pelaa sitten Korhoselle. Korhonen nousee nyt puolestaan vasemmalta puolelta ja kulmunpotku tulee vielä tästä. Siinä oli loistava paikka jälleen kotijoukkueella. Nyt pelataan tämä kulmanpotku nopeasti. Kaufman saa pallon uudestaan. Nyt on se kuitenkin lippu ja Kaufman on tässä tilanteessa paitsiossa. Miesten ykköstä KPV Eekkenes IF. Ja näin on ensimmäinen puoliaika Tapiolassa taputeltu 0-0 lukemissa. Lähdetään viettämään taukoa. Melko tasaisissa merkeissä tämä ensimmäinen puoliaika vietettiin. Hiukan oli kotijoukkueen hallintaa ja kotijoukkueella oli kenties paremmat maalintekopaikat, mutta joka tapauksessa lukemat 0-0. Palataan tänne Tapiolaan noin 15 minuutin kuluttua, kun toinen puoliaika käynnistyy.
Tervetuloa takaisin aurinkoiseen Tapiolaan. Miesten ykkösen kärkikamppailu. Honka AC Oulu toinen puoliaika käynnistymässä aivan hetken kuluttua. Ja näin ottelun erotuomari Miikka Lähdesmäki puhaltaa toisen puoliajan käyntiin. 0-0 lukemissa siis mennään ja melko tasaisissa merkeissä tuo ensimmäinen puoliaika edettiin oikeastaan tuossa puoliajan loppupuolella. Kasperi Liikonen oli lähimpänä maalintekoa, mies pienestä kulmasta laukoi pallon tolppaan. Se oli kotijoukkueen paras maalintekopaikka, kuin myöskin tämän ottelun paras maalintekopaikka tähän mennessä. Kyllä Hongalainen paremmat maalintekopaikat oli, mutta ei Oulu nyt missään nimessä aivan pinteessä tuossa ensimmäisellä puolella ollut. Ja sekin pystyy kyllä paljon pitämään palloa, mutta kovin vaarallisille maalintekopaikoille se ei päässyt. Siinä oikeastaan oli yksi keskitystilanne, josta Akseli Kalermo pääsi puskemaan. Tuo pusku suuntautui hiukan ohi Honkan maalin. Mutta ei siis maaleja ensimmäisellä puolella. Viihdyttävä ja vauhdikas ottelu kyllä mielestäni on tähän mennessä ollut. Ja myöskin tunteet ovat paikoin käyneet todella kuumana niin penkillä kuin tuolla kentän puolella. Ja useampaan otteeseen Miika Lähdesmäki on joutunut pelaajia rauhoittelemaan. Nyt lähtee AC Oulu vasemmalta hyökkäykseen, tämän kuitenkin katkaisee Laevuo. Ja tosiaan Honka tutussa mustakeltaisessa, keltamustassa raitapaidassa. Oulu taas puolestaan on joutunut kaivamaan naftaliinista varapaidat ja sen takia kaikkien pelaajien numerotkaan eivät tässä ottelussa nyt mätsää, kun nyt tulee sitten Korhonen sieltä ja pääsee pelaa upeasti pallon siihen takaviistoon, mutta tämän tilanteen sitten blokkaa Oulaispuolustus. Nyt on Mellolla tilaa nousta, Mello laukoo. Tämäkin veto peitetään. Sitten Kaupmanilla on puolestaan tilaa. Kaupman pelaa sinne oikeaan laitaan Liikoselle. Liikonen lähtee harhauttamaan, pelaa kuitenkin sitten vierään siihen perävuoden. Liikonen saa pallon uudestaan. Nyt nousee Laevuo hyvin tähän hyökkäykseen mukaan. Pyrkii keskittämään, mutta tämän katkaisee sitten Matias Lindfors. Lappalainen siellä vääntää Perävuon kanssa ja lopulta näin onnistuu AC Oulu tilanteen purkamaan. Honkan vyörytys kuitenkin jatkuu, Laevuo jälleen siellä oikealla laidalla ja kyllä tuolta laidalta Honka paljon tuli ensimmäisen puolen aikana. Varsinkin Kasperi Liikonen oli aika lailla vaarallinen koko puolen ajan. Nyt tulee Laevuo ja pyrkii keskittämään. Ja kulmapotku lopulta tästä tilanteesta ja siellä on sitten myöskin Lindfors hiukan loukkaa itseään tuossa, mutta näyttää siltä, että pystyy kuitenkin peliä jatkamaan. Ja tosiaan ihan hirveästi tuolla AC Oulun vaihtopenkillä ei vaihtoehtoja ole. Siellä on tasan 4 pelaajaa. Juuso Särkelä maalivahti ja sitten Tuomas Mustonen, Titi Essonpää ja Juuso Kemppainen. Nyt tulee jo kulmapotku. Tämän kuitenkin oululaiset selvittävät. Äijälä heittää pitkää palloa sinne boksiin. Tämän kuitenkin Johannes Ventin poimii helposti. Saramadinga ei hiukan siinä painettu Mellolta. Kalermo. Tänään siis numerolla 27. Okei, pitkää palloa. Sinne menevät Hautala ja Ramadingai. Mello taistelee siinä Klaavasta vastaan. Klaavas, joka otti tuossa ensimmäisen puolen lopussa varoituksen. Kun myös otti Tommi Saarinenkin. Miesten ykkösestä Oulun palloseura, Turun palloseura 1-2 ja Kokkolan palloveikot EIF 1-1. Go, go, go! Come on, Mello!
Leppälä pelaa siihen Ramadingaille. Ramadinga ei pääse kääntymään. Pelaa Klaavasille. Klaavas on boksissa jo. Pyrkii pelaamaan sen keskelle, mutta tämän katkaisee sitten Ivanov. Nyt tulee uudestaan. Jovovic ei kuitenkaan saa kunnon kosketusta palloon. Laivua pääsee purkamaan tilanteen ja purkaa pallon ajan rajoista ulos. Puoliaikatilanteet Veikkausliigasta. PS Kemi JJK 1-1 ja FC Lahti Vaasan Palloseura 0-0. Jälleen hiukan heikko syöttö siitä. Silva onnistuu ottamaan pallon haltuun, mutta sitten harhautus epäonnistuu. Perovuo ei nyt kunnolla osu tuohon pääpalloon. Pallo Lindforsille. Oikein hyvä, Mattias! Nyt on Lindfors ollut kyllä tässä. Aksu, tiputa! On ollut Lindfors aika paljon pallossa heti tässä Vähemmän tekee. toisen puolen alussa. Nyt joutuu Johannes Ventti hiukan sieltä nousemaan, mutta selvittää kuitenkin tilanteen hienosti. Hongan päävalmentaja Vesa Vasaralta tulee sieltä ohjeita Johannes Korhoselle, että hiukan ylemmäs pitäisi miehen nousta. Puoliaikatilanteet miesten kakkosen A-lohkosta. Sudet FC Lahti Ehkä kenties Akatemia Korhoseltakin 2-1. vähän enemmän aloitteita FC kaivattaisiin Kisten täällä vasemmalla 1-0 laidalla. ja Kulttu FC MP 0-0. Tosiaan Liikoselta niitä ainakin tuossa ensimmäisen puolen aikana tuli. Toki voi myös olla, että enemmän on Honka painottanut sitä, että hyökätään tuolta oikean kautta. Nyt hiukan revitään siinä Perovuota. Perovuo käynnistää pelin nopeasti, mutta tässä ei oikein järkeä ole. Silva ei pääse palloon, mutta Honka saa kuitenkin rajaheiton. Mello. Nyt tulee jälleen Honka sieltä oikealla laitaa pitkin. Tämä syöttö menee kuitenkin Liikosen tavoittamattomiin. Nyt ei oikein kumpikaan joukkue tällä hetkellä pysty pitämään palloa. Nyt siellä hiukan tullaan selkää Perovuota ja siitä tulee vapaa potku sieltä Tampere United 16 alueen kulmalta. FC Vikingit Espa 0-0 ja FC Jats NUK 0-3. Näytti mielestäni melko Sekä selkeältä miesten tilanteelta. kakkosen C-lohko. Perovuota tultiin Vaasan selkään ja IFK vapaa potku GPK tästä. 1-0 ja JPK AC Kajaani 0-1. Kaufman siellä ainakin Äijälän kanssa pallon takana. Sen verran sivussa tuo vapaapotkupaikka on, että todennäköisesti lähdetään keskitystä hakemaan, mutta kyllä sitä esimerkiksi Äijälä voi kokeilla. Kaufman lähtee kuitenkin keskittämään, pelaa sinne pilkun tuntumaan. Siellä ei kuitenkaan Honka-pelaajista kukaan pääse ratkaisemaan. Sitten Laivuo on siinä Liikosen kanssa nyt molemmat täällä vaihteeksi vasemmalla laidalla. Perovuo pääsee kääntymään, mutta ei löydy nyt syöttötilaa. Perovuo joutuu pyörimään nyt pallon kanssa ja pyörii lopulta aina sivurajasta yli. Hyvä puolustus tässä tilanteessa vierasjoukkueelta. Pallopoikina tänään FC Honka P03 Akatemia. Jovic pääpallossa ensimmäisenä, mutta miehen päästä pallo jälleen rajasta yli ja näin pallo palautuu kotijoukkueelle. Ivanov Mello ei kuitenkaan ole nyt tilaa kääntyä. Ivanov hakee nyt pitkällä avauksella sinne linjan taakse ja sinne nousee Korhonen. Nyt tulee Korhoselta se juoksu, mitä on kaivattu. Ja siihen Silva yrittää päästä jatkamaan, mutta Silva ei osu palloon, vaan Silva potkaisee miestä. Ja tästä nousee nyt sitten keltainen kortti. 55. peliminuutti, varoitettu pelaaja Auvinen, joka nyt makaa siellä maassa. 9, Saan Silva. Ja huolto juoksee myöskin sinne kentälle. Toivotaan nyt, että siellä ei Oulun puolustajalle pahemmin satu, nimittäin
Sieltä alkaa pikkuhiljaa puolustuspään pelaajat loppua AC Oulultakin. Hipa! Se saa nyt jäädä sinne kentälle, kun se oli kortti. Peksi! Se jää kentälle! Sano tuomarille! Voihan se jää! Katsuu! Tuu pois! Ei mene yli, ei mene yli. Ei ihan alasti keskellä. Kasvu ei tiedä sääntöä. Pitää tulla pois. Kasvu ei tiedä sääntöä. Hei! Aloitele Kevo! Näin päästään jälleen jatkamaan peliä. Reilu 10 takana jo toista puoliaikaa vielä maaleetta mennään. Silva pyrkii pelaamaan nyt siihen Korhoselle, mutta ei onnistu brasilialainen tässä syötössä. Laivuo joutuu sitten pudottamaan alaspäin. Hurstille tulee hiukan kiire. Liikonen Silva suojaa ja hiukan siinä Ramadingai työntää miestä selästä. Silva menee kyllä aika lailla helposti myöskin tilanteessa nurin, mutta vapaa potku kuitenkin ja jälleen erikoistilanne kotijoukkueelle ja ainakin kapteeni Tommi Saarinen topparin tontilta nousee jälleen kerran sinne ylös. Ja jälleen kerran Lukas Kaufman ja Ilari Äijälä pallon takana. Viimeksi nähtiin Kaufmanin keskitys. Onko nyt sitten Äijälän vuoro kokeilla? Liikonen ainakin tällä hetkellä melko vapaana siellä taustalla. Äijälän keskitys lähtee, tulee matalana sinne ja niukasti ohi menee tuo pusku. Siinä oli loistava maalintekotilanne nyt kotijoukkueella. Upea Äijälän vapaapotku. Ja oliko se juuri Saarinen, joka tilanteessa pääsi väliin. Tässä nähdään tilanne vielä uudestaan. Sieltä tulee. Ja kyllä se oli Saarinen, joka tilanteessa pääsi puskemaan, jatkamaan takaraivolla palloa, mutta niukasti ohi maali ja näin edelleenkin. Maalittomissa lukemissa mennään. Jovovic voittaa pääpallon. Sitten siellä on Pietola taistelemassa pallo kuitenkin kotijoukkueelle. Äijälä. Hetken kuluttua Honka myöskin suorittamassa pelaajavaihtoa ja ensimmäinen vaihto ja supervaihtomies, näin voidaan puhua. Roni Huhtala tulossa kentälle aivan hetken kuluttua. Huhtala siis edellisessä ottelussa tuli noin 70 minuutin kohdalla kentälle. Tehtaili 3 maalia. Ja sama tahti siis jatkuu tuossa, kun oikeastaan viime kaudella Huhtala tuli useassa ottelussa kentälle ja onnistui monesti myös maalin teossa. Verovuo pelaa nyt sinne Liikoselle jälleen oikeaan laitaan. Liikonen lähtee haastamaan, tulee jälleen boksiin, mutta sitten pallo hiukan pomppii Verovuo. Laivuo pelaa Liikoselle, Liikonen Verovuo. Nyt pelaa hyvin sinne boksiin ja sieltä tulee laukaus. Vaarallinen tilanne oli syntymässä, siinä Kaufman pääsi vetämään, mutta tuo laukaus kuitenkin blokattiin. Hyvin pelasivat nopeasti siinä brasililaiset yhteen. Kaufman onnistuu suojamaan palloa. Mello. Nyt on Korhonen siinä vasemmalle. Korhonen lähtee haastamaan boksiin. Ei kuitenkaan löydä syöttötilaa, kääntyy takaisinpäin. Äijälä on vieressä. Korhonen kuitenkin pudottaa alaspäin Kaufmanille. Kaufmanilla on loistavaa laukaus, mutta reilun metrin verran suuntautuu tuo veto kuitenkin. FC Honka vaihtaa kentältä 9 Jean Silva. Jean Silva tulee kentältä pois ja Roni Huhtala tulee Silvan tilalle sinne piikkiin. Ei onnistunut Silva tänään maalinteossa. Ahdasta oli siellä ja kentälle ollut puolustajien välissä. On Roni Huhtala. Muutaman kerran hyviä, nopeita seinäpelejä Silva pystyi pelaamaan, mutta ei päässyt kuitenkaan sitten vapaaksi oikeastaan missään vaiheessa. Ja katsotaan nyt. En mä kuulu anteeksi teiltä. Joo, ei mitään. En mä osannut kätkätä taululla. Katsotaan nyt miten Huhtala sitten onnistuu tuolla Oulun toppareiden väleissä pelaamaan, kun nyt tulee sitten
AC Oululta 2 vaihtoa. Kentältä Hyökkäyspäähän 18. Marin Glavas ja Marin Glavas tulee 10, pois kentältä. Titi Sompa. Hänen tilalleen numero 10 Titi Esomba. Kamerunilainen. Ja sitten toinen Ja kentältä 15 Petteri Pietola. Ja kentälle 3 Tuomas Mustonen. Ja Tuomas Mustonen tilalle. Tuomas Mustonen viime kaudella vielä Helsingin IFK:ssa Veikkausliigaa, tosi vastuuta ei juurikaan tullut siellä. Hän pelasi enimmäkseen sitten kakkosessa Knistanissa viime kaudella. Ja nyt sitten tälle kaudelle AC Ouluun. Essompa puolestaan on jo nyt 3. kertaa AC Oulun riveissä, ensimmäistä kertaa jo kaudella 2007, kun Oulu pelasi Veikkausliigaa. Silloin Essompa tuli ensimmäistä kertaa Ouluun. AC Oulu. Toinen visiitti oli muutama vuosi sitten ykkösessä ja nyt sitten jälleen viime kaudella Essompa pelasi paikalliskilpailija Oulun Pallonseurassa ja nyt takaisin sitten AC Oulussa ja nyt lähtee Essompa myöskin haastamaan sieltä ja pystyy pelaamaan matalan pallon sinne boksiin, mutta tähän tilanteeseen ehtii kuitenkin Ivanov väliin. Pyrkii nopealla rajaheitolla Honka pelaamaan sinne Huhtalaan. Rajaheitolla kuitenkin jatketaan. Ja nyt ainakin hetkellisesti Korhonen ja Liikonen ovat vaihtaneet laitoja. Katsotaan, onko tämä pysyvä vaihdos. Laivuo heittämässä, pelaa siihen Kaufmanille. Äijälä. Nyt oli hiukan liian hiljainen syöttö, tähän ei Liikonen päässyt ja nyt pääsee AC Oulu vastahyökkäykseen. Essompa pyrkii pelaamaan eteenpäin sinne Hautalalle, mutta tämä syöttö karkaa liian pitkälle. Verovuo pääsee nyt kääntymään sen keskialueella ja pelaamaan laitaa Korhoselle, mutta hiukan ovat nyt epätarkkoja. Jälleen honkalaisten syötötkin. Laivuo rikkoo tässä tilanteessa ja näin sitten vapaa potku vierasjoukkueelle. Kalermo. Auvinen. Nostaa pitkää palloa jälleen kohti Jovovitsia, mutta ei ole Jovovic oikein tänään noissa korkeissa pääpalloissa pystynyt voittamaan honkatoppareita. Eikä tuo varmaan ole se ensisijainen vaihtoehto, millä Oulu pyrkii pelaamaan. Laivuo pyrkii pelaamaan Huhtalalle sitten, mutta tämä jälleen Oulun puolustus katkaisee. Kalermo pelaa viereen Leppälälle. Kalermo uudestaan. Oikein nyt löydy syöttötilaa. Sitten joutuu Leppälä hiukan hätäisesti tavoittelemaan Essompaa. Mello. Hiukan sinne Ramadinga häntä repii, mutta Mello pääsee kuitenkin pallon kanssa tulemaan ja siirtää siihen viereen Laivuolle, jolla on nyt kaista auki. Laivuo pelaa viereen Korhoselle. Korhonen lähtee keskittämään sinne takatolpalle, jossa on Liikonen, mutta lopulta tämän tilanteen kuitenkin katkaisee Hautala. Lähtee Honka, 7. kulmapotku, 10. Luukas Kaufman. Kaufman antaa sitten lyhyen siihen Äijälle. Nyt Äijälle lähtee hakemaan keskitystä takatolpalla. Hyvin pallo leijaileekin sinne ja pyörii siellä maalin edessä. Ja
lopulta sitten ilmeisesti paitsio tästä tilanteesta. Hyvä variaatio kuitenkin Hongalla tässä kulmanpotkussa. Äijällä pyrki keskittämään sen takatolpalle, mutta AC Oulun vapaa potkulla lopulta jatketaan. Essopa pelaa siihen viereen. Ei kuitenkaan tämä Hautala syötä tavata Jovovitsia. Pallo edelleen pelissä. Nyt tulee kovasti protesteja siinä, että pallo olisi käynyt yli kentältä, mutta peli saa kuitenkin jatkoa. Perovuo. Essonpa rikkoo miestä ja näin sitten Perovuo hankkii vapaa potkut tilanteessa. Mello pelaa nopeasti Kaufman. Nyt tuntuu siltä, että hiukan olisi tempoa tullut lisää tuohon Hongankin syöttöpeliin. Nyt kuitenkin tilanne hetkeksi rauhoittuu. Saarinen. Äijälä. Kaufman takaisin Äijälälle. Äijälä nostaa sinne Huhtalalle. Huhtala lähtee tappelemaan Kalervon kanssa pallosta. Sitten on keskityspaikka siellä. Tulee ja pallo pomppii sinne taakse, mutta Pentti pääsee kuitenkin upeasti tähän tilanteeseen väliin. Siellä oli taustalla Kasperi Liikonen haistelemassa tuota irtopalloa, mutta Pentti pelastaa vierasjoukkueen. Mello. Kaufman. Äijälällä on nyt hiukan tilaa nousta. Äijälä keskittää toiselle puolelle, jossa on Liikonen täysin vapaana. Liikonen. Perovo tekee liikkeen, mutta Liikonen pelaa taaksepäin Laivuolle. Uudestaan Liikonen. Jälleen lähtee Liikonen haastamaan ja hakee loistavaa laukausta! Kasperi Liikonen. Aivan mieletön peli ollut miehellä tänään. Koko ajan haastanut tuolla oikealla laidalla ja loistava laukaus siitä 16 rajalta aivan sinne takayläkulmaan. Ja näin kotijoukkue siirtyy 1-0 johtoon, kun noin 22 minuuttia pelattu tätä toista puoliaikaa. Siinä oli loistava taidon näyte Kasperi Liikoselta. Kylläpä olipa muuten käsittämättömän upea maali. Aivan tulessa on tänään Liikonen ollut tuolla oikealla ja koko ajan aiheuttanut hankaluuksia Oulun puolustukselle. 21-vuotias laituri. Toissa kaudella pelasi Hakassa vielä ykköstä. Ja viime kaudella sitten Honkaan 6 maalia 17 ottelussa. Viime kaudella miesten kakkosessa. Onnistui maalinteossa Pietarsaaren Jaroa vastaan myöskin vieraissa ja nyt sitten kotiyleisön edessä. Tekijä kauden toisella maalilla 23 Kasperi Liikonen. Näin kotijoukkueelle 1-0 johto. Tämä oli syötti 15 ja tuli Laivuo. Sitten puolestaan vieraalta Ramadingai ottaa pallon pois Mellolta. Ramadingai pelaa siihen Essonpalle. Essonpaa hiukan revitään, mutta mies onnistuu kuitenkin pelaamaan sinne Hautalalle oikeaan laitaan. Sitten lähtee keskitys kohti takatolppaa. Siellä on Joovits haistelemassa, mutta tämän kuitenkin selvittää sitten Saarinen. Ramadingai. Hautala lähtee nyt nousemaan, pelaa siihen Essonpalle ja nyt on AC Oululla kova höyry päällä. Essonpa keskittää ja loistava matala keskitys sinne tulee maalin eteen, mutta aivan ei Jovovits yllä tähän palloon. Nyt lähtee Oulu kyllä hakemaan tasoitusta ja sieltä tulee Lindforsin tykitys. Mutta hiukan suuntautuu tuo veto yli maali. Nyt tuli selvästi enemmän tempoa tuohon AC Oulun hyökkäykseenkin myöskin. Ja heti oli kotijoukkueen hankaluuksissa. Ei missään tapauksessa ainakaan ottelu ole vielä ohi. Reilut parikymmentä minuuttia vielä jäljellä tätä jännitysnäytelmää. Hurstille tulee hiukan kiire, pelaa kuitenkin sinne Saariselle. Laivuo. Upeasti Saarinen pelasi sinne Laivuolle. Sitten saa Kaupman pallon sinne keskikentällä.
pelaa nopeasti sinne laitaan. Sieltä lähtee jälleen Liikonen spurttaamaan. Liikonen, hakeeko toista samanlaista? Liikosella on jälleen hiukan tilaa. Siinä harhauttelee. Lähtee hakemaan sitten syöttöä sinne vasemmalle Äijälälle. Äijälä ei lähde keskittämään. Harhauttaa vielä uudestaan. Äijälä nousee boksiin. Sitten nostaa sinne takatolpalle. Ja pallo on uudestaan maalissa. Pallo on uudestaan maalissa. Ja onko maalintekijä? Se taisi olla. Oliko se Jatuli Laevuo, joka oli noussut sinne tilanteeseen? Joka tapauksessa näin siirtyy kotijoukkue 2-0 johtoon. Nopeaan tahtiin onnistuu Honka tekemään 2 maalia. Ja näin, kun parikymmentä minuuttia ottelua jäljellä, FC Honka johtaa Oulua vastaan 2-0. Siinä 1-0 maalin jälkeen AC Oulu sai nopeasti pelin haltuun ja siinä oli loistava paikka Jovovicille jopa tasoittaa ottelu, mutta sitten iskee jälleen kotijoukkue. Peliminuutti FC Honka siirtyi 2-0 johtoon. Maalin tekijä kauden avausmaalilla 15 Jatuli Laevuo. Ja kyllä kenttäkuulutuskin se vahvistaa, että Jatuli Laevuo oli todellakin pelaaja, joka sieltä takatolpalta 14 Ilari Äijälä. Takatolpalta pääsi puskemaan pallon maaliin. Ja toisaalta laitapelaajalta, tai anteeksi laitapuolustajalta, eli Ilari Äijälältä keskitys tähän, joten laitapuolustajien värkkäämä maali. Siinä oli upea harhautus Äijälältä. Ja nyt jälleen kovaa kopinaa siellä puolustuksessa Äijälällä ja Essonpallalla. Äijälällä ja Essonpalla on nyt tiukka taistelu tällä hetkellä menossa ja hiukan siellä jälleen pelaajat käyvät toisiaan tönimässä tilanteen jälkeen. Roma Iltsu! Korhonen ei kuitenkaan löydä keskeltä omia pelaajia. Sitten Lindfors jää sinne kentän pintaan makaamaan. Tästä ei kuitenkaan vapaapotkua tule. Nyt tulee Ventin rohkeasti vastaan, mutta onnistuu pelaamaan pallon omille. Leppälä laittaa pallon sitten kentältä ulos, koska siellä edelleenkin Matias Lindfors alkoi kello 18 ja siellä tilanne nyt 0-1. Jälkeen. Tämän ottelun yleisömäärä 776. FC Honka kiittää. Näyttää kuitenkin siltä, että kylmäspreillä selvitään tästä kuitenkin, vaikka kyllä siellä edelleenkin Lindfors hiukan ontuu jalkaansa, mutta nousee kuitenkin ylös ja näyttää siinä vielä Miika Lähdesmäelle ottelun erotuomarille, että nappulat edellä tilanteeseen tultiin, mutta ei nähnyt Lähdesmäki tässä. Ei nähnyt Lähdesmäki tässä tilanteessa mitään väärää ja nyt tässä samalla kun seuraa peliä, niin yritän kuunnella tuossa Rauno Ojasen ohjata, nimittäin sieltä tuli nyt viestiä, että AC Oulu siirtyy 4 alakertaan tässä tilanteessa, joten katsotaan nyt sitten miten tuo ryhmitys kokonaisuudessaan muuttuu, mutta katsotaan sitten onko tästä jotain apua AC Oululle, pystyykö vielä oululaiset värkkäämään tässä jotain kirja. Reilut 15 minuuttia lisäaikoineen vielä jäljellä tätä ottelua, joten mitä vaan voi tapahtua. Nyt kuitenkin Huhtala taistelee pallosta. Ei ehdi tähän tilanteeseen. Huhtala lähtee sitten prässäämään Venttiniin ja sieltä tulee pitkä avaus. Essonpa vastaan Ivanov. Ivanov kuitenkin voittaa tämän pääpallon. Äijälä pelaa siihen Kaupmanille. Korhonen kääntyy alaspäin ja pelaa siihen viereen Äijälälle. Kaupman. Nyt on Kaupmanilla hiukan tilaa nousta. Kaupman lähtee etenemään. Tulee aina siihen boksin rajalle asti ja pyrkii pelaamaan siihen Korhoselle, mutta Korhonen päästää pallon
siitä läpi ja nyt tulee pitkä avaus. Titi Essonpa lähtee tämän pallon perään ja kyllä löytyy vielä nopeutta. Kyllä löytyy vielä nopeutta Essonpallakin, vaikka ikää taitaa olla jo 36 vuotta, niin edelleenkin tässä joukkokilpailussa voitti Ivanovi. Sitten tulee keskeytys sinne takatolpalle, siellä ei kuitenkaan oululaispelaajia ole ja näin tämä Leppälän keskitys suuntautuu päätyrajasta yli. Nyt tulee kuitenkin heikko syöttö sitten puolestaan kotijoukkueelta. Nyt on tiukka tilanne siellä boksissa ja Saarinen kaatuu siellä yhdessä Mustosen kanssa. Ei kuitenkaan vapaapotkua tästä tilanteesta. Jälleen harhasyöttö ja nyt pallo kotijoukkueelle. Perovuo tulee ohi sieltä upeasti Hautalasta. Sitten kuitenkin heikko syöttö Äijälä. Korhonen. Kauppa menee siihen edessä. Korhosella on hiukan tilaa leikata nyt siihen keskelle. Huhtala näyttää myöskin, että haluaa syöttöä siihen eteenpäin, mutta Korhonen pelaa laitaan Kaupmanille, saa sitten uudestaan pelivälineen. Jälleen Kaupman. Ei ole nyt Hongalla kiirettä. Äijälä pelaa viereen Perovuolle. Kaupman, Perovuo, Korhonen, Perovuo. Nyt on Perovuolla sitten tilaa puolestaan nousta. Perovuo lähtee ajamaan jopa sinne boksin sisään ja menee hiukan pehmeästi kumuun. Ei tule tästä mitään vapaapotkua eikä rangaistuspotkua. Korhonen lähtee jälleen etenemään, pelaa Äijälälle viereen. Nyt Honka pyörittää peliä miten haluaa. Äijälä pyrkii pelaamaan matalaa palloa ja sieltä lähtee lauhaus. Ja Joni Korkki Korhonen ratkaisee tämän ottelun kotijoukkue FC Hongalle 3-0. Kun vielä 15 minuuttia on peliaikaa jäljellä. FC Honka 3-0. Joni Korkki Korhonen. Korhonen pääsee naulaamaan siitä matalan vedon etukulmaan. Ja näin. Näin sitten kotijoukkueelle. Kotijoukkue iskee naulan arkkuun tässä vaiheessa. On myöskin, nyt tekee myöskin AC Oulu viimeisen vaihtonsa. Samalla kun tässä kotijoukkue juhlii, Matias Lindfors tulee kentältä pois. Mies istuu nyt tuolla itse asiassa oman joukkueen tai tuon Johannes Venttinin vartioiman maalin vieressä. Hän menee sinne AC Oulun puolta ja katsomaan mikä on miehen tilanne. Joka tapauksessa viimeisen vaihdon vierasjoukkueen FC Honka siirtyi 3-0 johtoon. Juuso Kemppainen kentälle. Tekijäkauden toisella maalilla 31 Joni Korhonen. Joni Korhoselle siis kauden toinen maali. Ja samalla AC Oulu teki viimeisen vaihtonsa. Nyt tämä Oulun tilanne tulee keskitys sinne takatolpalle. Ramadingai pystyy kääntämään pallon siihen ja nyt on paikka AC Oululla ja siinä pääsee Johovits laukomaan, mutta viime hetkellä AC Oulu puolustus peittää ja nyt lähtee sitten jälleen kotijoukkueen vastahyökkäykseen. Liikonen pelaa Huhtalalle. Huhtala ehtii tähän palloon. Huhtala lähtee haastamaan ja lopulta onnistuu hankkimaan kulmapotkun tästä. Kyllä on kova maalinälkä Roni Huhtalalla. FC Honka, 8 kulmapotku. Honka on suorittamassa pelaajavaihtoa. Itse asiassa 2 pelaajavaihtoa, eli Honka suorittaa molemmat jäljellä olevat vaihdot. Maksimo Tolonen, Hongan oma superlupaus. Kentältä 23, Kasperi Liikonen. Kasperi Liikonen tulee ainakin kentältä pois. Liikoselta loistava ottelu tänään ja upea 1-0 johtomaali. Ja Liikonen saa kyllä suuret aplodit myöskin tuolta Hongan kannattajilta. HK05 kannattajaryhmältä. Näin tulee ja kentälle 25. Näin tulee kentälle ja Liikonen kuittaa siinä heti penkille, että parempaa vasuria et tule koskaan näkemään ainakaan häneltä. Se on varmasti aivan totta. Se laukaus oli upea. Ja Douglas Silvera tosiaan Liikosen tilalle kentälle nyt. Kulma on jo annettu ja pallo jää pyörimään sinne maalin eteen. Tuleeko tästä 4-0? Ei ainakaan vielä. Perovuo menettää kuitenkin tässä tilanteessa pallon Jovovicille. Ramadingai
Pallo kuitenkin Hongalle. Tulee Ivanovelle hiukan kiire. Mustonen tulee prässäämään ja näin pallo palautetaan sitten alakertaan. Douglas Silvera tosiaan tulee tänne vasemmalle laidalle nyt pelaamaan. Ja Joni Korhonen on sitten tuolla oikealle laidalla. Mutta katsotaan nyt, kun Maksimo Tolonen tulee hetken kuluttua kentälle, niin tuleeko Tolonen Kaupmaniin vai Korhosen tilalle. Ne vaihtoehdot taitavat olla. Tolonen pystyy pelaamaan sekä kymppipaikalla että myöskin laidalla. Toki se laita ei hänelle mikään ominaisin paikka ole, mutta siinä hän on nyt oppinut pelaamaan. Sitten tulee vapaa potku Essonparin. Katse Honka vaihtaa kentältä. 31 Joni Korhonen. Joni Korhonen. Tänäänkin maali, kuten myös maanantaina Grankulla IFK:ta vastaan, tekee varmasti hyvää. Ja kentälle 30 Maksimo Tolonen. Keskentä pelaajalle. Maksimo Tolonen, 16-vuotias nuorten maajoukkuepelaaja, Hongan oma superlupaus. Tosiaan debytoi miesten joukkueessa viime kaudella kakkosessa vain 15-vuotiaana. Suomen Cupissa muutaman maalin on Tolonen onnistunut tekemään, mutta ei vielä ykkösessä, joten toivotaan, että tänään nähdään Maksimolta sitten maali. Tolonen heti puskemassa palloa eteenpäin, löytää Kaupmanin, sitten pallossa Silveira. Silveira keskittää toiselle puolelle, hiukan kova pallo tulee siinä, ei aivan Perovuo saa sitä pehmeästi otettua haltuun. Sitten Tolonen, nyt tulee kuitenkin hiukan Laivuolle kiire tässä tilanteessa. Saarinen, Perovuo. Tolonen nyt siellä vasemmassa laidassa. Tosiaan edellisessä ottelussa täydet minuutit Grankula IFK:ta vastaan Maksimo Toloselle ja yksi maalisyöttö siinä, muutenkin vahva esitys Nuorukaiselta. Silveira ei nyt saa tätä palloa haltuunsa. Meillä on uudestaan Kaupman. Silveira verraa siihen Kaupmanille. Kaupman pysyy edelleen pallossa. Sitten pystyy pelaamaan siihen viereen Toloselle. Tolonen kääntyy, pelaa viereen sitten Silveira. Silveira ei kuitenkaan pääse laukomaan tässä tilanteessa. Ja kyllä nyt tässä näyttää siltä, että ei ihan hirveästi tunnu olevan enää ASEOlla annettavaa ainakaan ylöspäin. Honka saa melko vapaasti palloa pyörittää koko ajan tuolla hyökkäysalueella. Muuttunut tilanne miesten ykkösestä, KPV Ekenäs IF 2-1. Nyt kestää vaparin antaminen aika pitkään siellä Leppälällä. Mello pyrkii ja kääntyy upeasti siinä keskikentällä. Käyttää kroppaansa. Äijälä lähettää sitten Huhtalan vauhtiin. Mutta Huhtalalla hiukan tilaa. Huhtala pelaa siihen taustalla Silveralle. Silvera lähtee hakemaan takayläkulmaa, mutta tuo veto suuntautuu kuitenkin muutaman metrin maalin ohi. Hyvä yritys sitten Douglas Silveralta. Ja Silverallakin varmasti näyttöhaluja. Mies pelasi paljon tuossa kauden alussa ensimmäisissä otteluissa, mutta nyt on viime peleissä menettänyt avauksen paikkansa. Joten varmasti näyttöhaluja löytyy, kuten jokaisella, joka tulee vaihdosta kentälle. Tosi Vesa Vasara on nyt hiukan aikaisemmissa otteluissa kommentoinut, että vaihtopenkiltä ei ole Honka saanut ihan sellaista piristysruisketta kuin sieltä pitäisi ottelun aikana tulla. Tosin tähän tuli muutos nyt sitten Grankula IFK:ta vastaan, kun Roni Huhtala onnistui 3 maalinteossa tultua vaihdosta kentälle. Nyt tulee Oulu hyvin sieltä lyhyillä syötöillä sitten pallo sinne oikeaan laitaan. Sieltä lähtee keskitys, tämän kuitenkin katkaisee sitten Äijälä tässä tilanteessa. Kulmapotku vielä vierasjoukkueelle.
AC Oulu, 4. kulmapotku, 21, Juuso Kemppainen. Juuso Kemppainen pallon takana. 84. peliminuutti, Kemppainen pelaa siihen Ramadingaille viereen. Kemppainen uudestaan. Sitten Ramadingaille on tilaa keskittää. Tämä keskitys kuitenkin osuu äijälle jalkaan ja siitä jälleen Hongalle uusi kulmapotku. Ja AC Oulu, 5. kulmapotku, 28, David Ramadingai. Ramadinga jälleen pallon takana. Nyt tulee pidempi pallo matalana kuitenkin siihen etutolpalle. Tolonen purkaa, mutta pallo jää hetkeksi sinne pyörimään lappalaiselle. Tommi, peruuta vähän! Tommi, peruuta vähän! Sitten lähtee jälleen keskitys. Jovovic pääsee kääntymään ja upea laukaus Jovovicilta niukasti ohi Hongan maalin. Siinä oli taidon näyte siitä, mihin Jovovic parhaimmillaan pystyy. Maaleja ilman muuta odotetaan Jovovicilta. Täksi kaudeksi tosiaan Jovovic siirtyy AC Ouluun. Ja oikeastaan varmasti ajateltu niin, että Jovovic tulee ennen kaikkea paikkaamaan Aristot Mboman jättämään 18 maalin aukkoa. Mboma siis viime kaudella ykkösessä 18 maalia. Täksi kaudeksi Totti Boma siirtyy sitten SJK:hon ja nyt on Jovovic se mies, johon luotetaan Oulussa ja häneltä maaleja odotetaan. Ja kahdesti mies on tällä kaudella jo onnistunut ensimmäisessä 6 ottelussa, mutta varmasti enemmän häneltäkin vielä vaaditaan tässä kauden mittaan. Siellä on Tolonen taistelmassa pallosta, ei kuitenkaan tähän pääse, sitten tulee Laivua auttamaan. Kaufman katkaisee tämän hyökkäyksen. Silveira lähtee haastamaan, vieressä on Äijälä, pelaa siihen Äijälälle. Äijälä lähettää matalan keskityksen, tähän pääsee puolustusväliin, mutta sitten siellä on Perovuon paikka ja Perovuo naulaa loppulukemiksi 4-0. Tai ei nyt puhuta loppulukemista vielä, pari minuuttia on jäljellä, mutta joka tapauksessa Honka naamuttelee lukemiksi 4-0 ja näin on myöskin Joel Perovuon kohdalla maalitili tämän kauden osalta avattu. Muutama minuutti varsinaista peliaikaa jäljellä. Ja Honka juhlii siellä HK05 kannattajien edessä. Ja jälleen tulossa suurinumeroinen voitto kotijoukkueelle. Joel Perovuo siis maalin tekijä ja todellakin Perovuon kauden ensimmäinen maali. Itse asiassa kun tilastoja kaivellaan, niin Perovuo ei viime kaudellakaan kakkosessa maaleja tehnyt, joten pitkästä aikaa mies sarjaotteluissa maalin teossa. Nyt mukava onnistuminen kokeneelle Perovuolle. Se Oulu tulee kuitenkin vielä Itiessomba. Taistelee jälleen siellä irtopallosta, mutta maalipotkulla jatkaa kotijoukkue. AC Oulun vaikeudet jatkuvat. Tosiaan kausi käynnistyi hyvissä merkeissä. 3 perättäistä 1-0 voittoa, mutta nyt on tulossa sitten 4. voitoton ottelu putkeen. Tämän jälkeen sitten viimeisestä 4 ottelusta 3 tappiota ja 1 tasapeli. Ja jos nämä numerot nyt säilyvät, niin Oulu tulee
huonommalla maaliadolla tippumaan sitten Oulun Palloseuran taakse ykkösen sarjataulukossa 4. Muissa otteluissa tilanteet tällä hetkellä KPV johtaa kotonaan Ekkenen CF:ää vastaan 2-1. Ja Oulussa Oulun Palloseura TPS:lle lukemin 1-2. Täällä siis ottelu on ratkennut 4-0 lukemissa mennään ja aivan hetken kuluttua täyttyy myöskin varsinainen peliaika. Lisäaikaa varmasti muutama minuutti tulee, vaikka se on tässä vaiheessa enää kosmetiikkaa. Se ollut kuitenkin hakee vielä kuparista rikki tässä lopussa. Pallo pielle päätyräjästä yli ja näin Hursti antamaan maalipotkua. Jälleen otetaan maalipotku uudestaan. Niitä on tämän iltapäivän aikana otettu jo muutaman kerran uudestaan. Otetaan vielä kerta kielon päälle tähän ottelun loppuun. Pienet maalipotkuharjoitukset. Sieltä lähtee sitten Hursti pitkä avaus. Tähän kuitenkin tulee Kalermo. Tolonen pelaa Kaufmanin läpi. Pääseekö Kaufman sieltä? Pääsee irti. Ja Kaufman pyrkii viimeistelemään nopeasti siitä, mutta tämän torjuu puolestaan Venttin. Kaufman lähti hakemaan siitä maalivahdin jalkojen läheltä vetoa kohti maalia, mutta Venttin kuitenkin torjuu tämän. Eipä siinä hirveästi Oululaismaalivahtikaan kyllä tuon tilanteen jälkeen tuulettele. Tappio on tulossa. Kyllä Honka on kuitenkin näyttänyt tässä tämän illan aikana, että se on näistä se laadukkaampi, kun ottelun alla mietittiin, minkälainen peli on tulossa ja että molemmat joukkueet haluavat varmasti palloa pitää. Ainakin tänään Honka on ollut tässä vahvempi. Toki pakko huomioida myös muutamat poissaolot tuolta AC Oulun kokoonpanosta. Ne eivät voi olla vaikuttamatta. Siellä varmasti toivotaan, että Markus Heikkinen nopeasti palaa takaisin pelaavaan kokoonpanoon. Ja myöskin Rassi Jair sitten, kun on kärsinyt pelikieltonsa, niin tulee tuohon keskikentälle. Viimeisiä hetkiä pelataan. Essompa pääsee nyt leikkaamaan keskelle. Tulee. Lopulta meillä liukuu kuitenkin tähän palloon. Ja vie kameranilaiselta Karkin. Nyt siellä hiukan käydään kuumana. Huhtala kyselee vähän Kalermon perään tilanteessa, mutta vapaapotku on vihelletty jo aiemmin. Äijälä. Ja näin on tämä ottelu päättynyt. FC Honka, AC Oulu lukemiin 4-0. Kotijoukkue oli lopulta vahvempi tässä ottelussa ja iski nopeaan tahtiin pari maalia 67 minuutilla. Kasperi Liikonen upealla laukauksella 1-0. 69 minuutilla Jatuli Laivuo lisäsi Hongan johdon 2-0. Joni Korhonen 3-0 76 minuutilla ja sitten Joel Perovuo vielä viimeinen naula 87 peliminuutilla ja näillä 4 maalilla Honka ottaa 3 pistettä ja porskuttaa edelleenkin vahvasti tuolla miesten ykkösen kärkipaikalla. Hongalla tällä hetkellä pisteitä kasassa
FC Hongan seuraava ykkösen kotiottelu pelataan lauantaina 17. kesäkuuta Oikein laskin kello kyllä, ja 17 ja vastustajasta saapuu Turun Palloseura. KPV. Ja ottelusta tehdään paluu Kotinurmelle. Tervetuloa paikalle myös silloin. Tulee Ja FC Honka kiittää pelaajia, tuomareita, yleisöä. Nähdään 2 viikon tosiaan päästä. kyllä. Eli FC Hongalle nyt kun saadaan sarjataulukko auki, niin FC Hongalle 17 pistettä kasassa, sarja ykkösenä, KPV kakkosena 14 pistettä. Ja AC Oulu sitten puolestaan 10 pisteessä ja 4 tällä hetkellä sarjataulukossa. Seuraava kotiottelu FC Hongalla 17. päivä kesäkuuta TPS vastaan, joten silloin palataan ääneen jälleen täältä Espoon Tapiolasta. Nyt omasta puolestani kiitoksia seurasta ja oikein mukavaa lauantai-illan jatkoa Champions League -finaalin myötä. Moi moi! Ville, tuut sä hoitaa se lehdistötilaisuuden? Se lehdistötilaisuus, jes. Ei, se on Ramadinga ja Perovoa, toi Heksi sano. Jes.